Sitten kato, revettikuskilla on 2 pussia sipsiä ja takakotti tänä renkaita. Tullaanko me täältä hakemaan vararenkaat tuolta matkan varrella? Joo. Heippa! Tervetuloa tänne Tapio Teen kyytiin. Se on tietysti taas terve moro hei. Tänään lauantaina 22. päivä huhtikuuta 2023 ajetaan Etelä-Suomen Brevet-kauden avaustapahtuma Espoo 200, johon me ollaan tänään Jarnon kanssa lähössä. Että eipä muuta kuin tervetuloa kyytiin. Junailimme siis itsemme tuolta Pukinmäestä Kauniaisiin, josta on tuommoinen muutaman kilometrin siirtymä Vempöyden kahvituvalle, josta meillä tänään on Brevetille startti. Jos on 100 ihmistä lähössä, niin tässä vähän ysinperäistä porukkaa on paikalla varsin maltillisesti. Lähtö on siis jatkuva, jokainen saa oman lähtöaikansa korttiin, eli ei ole massastartti tällä kertaa kyseessä. Puolen tunnin päästä tässä alkaa korttien ja leimojen jako. Ja tässä kun muodostettiin tätä leimanhakujonoa, niin selvästi porukkaa on siinä aikana tullut lisää. Ja oot valmis lähteen? Joo. Noniin. 9.31 on lähtöaika. Mahtavaa ajopäivää. Yes. Ja kello on 9.31 edelleen. Kiitos. Ajopäivää. Siinä se on. Kissan kuva kortissa. Ei saatu apinaa. Eli 9.31 on meikäläisten kortteihin merkattu lähtöaika. 13,5 tuntia aikaa hoitaa tämä hauskuus. Jos se menisi kuitenkin kevyemmin kuin fatbikeilla reilu vuosi sitten. Ei muuta kuin menoksi. Heippa tarallaa. Tänne päin. Älä eksy. Hyvä mies. Oli vähän tommonen lennokas lähtö tuosta kahvituvalta, kun ei me Jarnon kanssa meinattu löytää moottoritie toiselle puolelle hyvänen aika tänne Kunnarlan tielle. Vaan johan me loppuviimein tiemme tänne löydettiin ja nyt täällä kiidämme 40 paikallista KLVtä pitkin. Ota sinä tuo traktori, niin minä otan kärryn. Joo, hieno. Hyvin ilmastoitu koppi. Ei tuu kylmä, kyllä siis lämpö. Niin. Ja sieltä se muuten lähtee tuo Velskolan tie. Heti mehut miehistä pois. Tee muuta kuin onnea matka. Hymy kuule. Nämä jos kaikki mäet tältä Ossuolta kuvaisi, niin tästä tulisi mäkivideo, mutta otetaan tästä nyt muutama esimerkki. Nyt tämmöstä kiipeämistä alkuun ja hetken päästä nähdään, minkälainen alamäki seuraa tämmöstä ylämäkeä. Semmonen on Velskolan tie. Vähän aikaa oli tasaista. Tuo ensimmäisen kiipeilyn jälkeen sykekin vähän rauhoittui ja sitten lasketellaan. Tää on tämmönen loivemman sorttinen lasku. Jossain tässä muistaakseni oli semmonen jyrkempikin lasku, jossa muistaakseni velipoikani Otso on saanut pyörän menemään lähemmäs 60. Siinä meni muuten reitti 2-tonnisen merkkimäen päälle. Joo, se ylittää tämän tien yhdessä kohti.
Mun on pakko laittaa vähän vauhtia, että mulla ei lopu välitys kesken. Mä oon aivan varma, että jossain kohti mä kyllä vielä kävelen. Pitää ottaa rauhallisesti. Pitkäjärvi on vielä jäässä. Osittain. Ootko sinä jäässä? En minä. Tällä tulee hiki. Kello tulee nyt 10.22. Meidän molempien lähtöaika kortteihin merkittynä ja leimattuna on 9.31. Ja näitä taannoisia mäkiä puuskuttaessa suunniteltiin, että se on tunti ja tauko. Vähän evästä ja taas menoksi. Nyt ollaan tässä Lakiston kohdalla. Tästä on jokunen kilometri vielä tuohon. Ennen kuin käännetään sitten tästä katsottuna vasemmalle Jokipellon tielle. Siitä sitten vasemmalle ja johonkin mukavaan paikkaan taukoleiri pystyy. Pitäisikö laittaa tähän kyltin juureen, jos lukee, että päällysten vauriota, niin me muistamme, että edessä on päällysten vauriota. Ei, me kaadetaan koko toloppa, kato, ei se pysy. Toiset painaa hirviä vauhtia ja me täällä asetellaan jotain pyöriä johonkin päällysten vaurio kylttiin. Kelloa tuli nyt 10.33, eli me ollaan lähöstä semmonen tunti tehty taivalta tähän. Ja ei tuolla mun Sigman datalla tee enää oikeastaan yhtään eikä mitään, koska siitä puuttuu niitä joitain kilometrejä, mutta joo. Ei oo ennenkään yksikään revetti jäänyt ajamatta. Paitsi silloin kun on joutunut osallistumisen perumaan, mutta jokainen lähtö, johon on startannut, niin on tullut loppuun asti ajettua aika rajassa. Tehokas 5-minuuttinen vietetty tässä Jokipellontien alussa ja nyt on kello 10.37. Karttakuvaa tutkailen, että se on semmonen 19 kilometriä tultu tuossa tunnin aikana. Mäkiset alkutaipaleet huomioiden se on hyvä pätkä. Yksi eväsleipä ja vähän glukoositablettia suuhun ja mehua juotavaksi. Kyllä tässä tahtikin alkaa tämä randonneuri elämä hymyillä aivan semmoista pepsotentti hymyä, että oikein silmiä häikäisee. Suunnilleen 29 kilometriä ajettu. Saavumme Otalammelle. Kello on tässä vaiheessa 11:10. Eli onko se sitten semmonen pyöreästi tunti 40? Joo, kyllä. Tuosta Jokipellontien alusta tänne päin on tullut vähän paremmin. Voisin sanoa aika heittäen tämä taival. Ei ole ollut ihan niin mäkistä kuin esimerkiksi Velskolassa. Tietysti sekin, että syö ja juo jotakin, vaikuttaa asiaan. Tämä pääsi tämmöisen urheiluhengeen, joka pääsi porukkaa hetkeksi.
Huhu, mikä mäki. Eikö mä sanoin, kato. Se on ihan märkä tästä. Joo, voit keventää. Siis tämä mäki ja tämä tie, tämä on tuttu yhdeltä videoltakin. Muistaakseni semmonen kuin matka kirkon raunioille kannattaa katsella. Tuo mäki, joka kohta lasketaan. Otson kanssa sen kiipesimme. Muistaakseni tuolla bussipysäkillä tien vastakkaisella puolella vähän puuskuttelimme. Kyllä teki tiukkaa nousta tuo äskeinen. Tuli mä tiukasti sun perässä, eikö ole pykälää pienempi vai? Kolmosleivää tuli ylös. Kolmosleipä. Mulla tulee tämmöisellä leivällä. Kello on 11.27. Alle 2 tuntia ollut tätä meidän kokonaisaikaa tässä ja semmonen, no tuo mun trip-distanssi valehtelee nyt kilometrin verran kenties, mutta joku 34 kilsaa ja vähän päälle. Eli semmonen toteutunut kokonaiskeskinopeus on jotain 17 kilsaa tunnissa. Moi! Ihan pois kosinta käynnissä. On kyllä herkkä tilaisuus. No, terve. Tarviiko mies teksalia urheilujuomaa No, kiitos. Viidessäkymmenessä 3 kävi mittarin mukaan nopeus. Veikkaan Jarno menne jotain 60. Hän otti aika hyvät vauhdit tuohon alamäkeen. Tämä on semmonen tyypillinen ylämäkitilanne, josta mä oon puhunut moneen otteeseen. Eli edellä ajavilla on paljon kevyemmät vaihteet kuin mulla, jolloin he pystyvät kiipiämään mäen hittaalla vauhdilla pyörittäen kampia korkealla kadenssilla. Ja taas mulla itselläni kevein vaihde on muihin pyöriin verraten raskas, jolloin siedettävän kadenssin ylläpitämiseksi ylämäessä mun täytyy edetä kovaa vauhtia ja mä joudun ohittamaan heidät, jotka pystyvät kiipiämään mäen hittaampaa vauhtia. Ja taas ohitettua niin ensin heidät, he taas pian ohittavat minut. Siis kyllä oli jotenkin semmoinen muistikuva. Näissä mäissä on yskitty ja puuskutettu aikaisemminkin. No niin, Kampi Apinan kanssa osuimme samoille kaupoille tänään. Kato, että se on kampia. Se on. Hän kävi tuossa tervehtimässä ja lähti kans noita nestemäisiä tuotteita täydentämään. Mäkien puolesta tämä eka 50 on pistänyt kyllä puuskuttahan muutaman kerran huolella. Työläitä pieniä nyppylöitä. Täynnä koko Vihdiin seutua. Hyvin tässä on jalat kestänyt menoa tähän asti. Ei mitään kramppia tai kipuja tai muuta vastaavaa ole ollut. Että tuo tauotus on kyllä toiminut aika tehokkaasti. Onko ollut 4 tuommoista pientä pysähystä. Viimeisin tuossa kaupalla. Siinä joku täti kävi ihmettelemässä, että miten tässä on ainakin 30 pyöräilijää käynyt. Siinä joku kanssaajaja tästä, no se on 130 pyöräilijää, mitä on matkaan lähtenyt. Kaupassa vissiin on ollut mehutuotteiden ja banaanien myyntipiikki sitten tänne mainitusta syystä. Sinne käännymme mekin, mihin edellä ajava menee myös. Vanjärven tie.
No niin, Vanjärvellä pistin sitten ensimmäisen kerran tässä mäessä kävelemään. Mä lupaan, että mä enää kertaakaan taivastele tämän reitin mäkisyyttä. Ei tässäkään tilanteessa mitään pahaa ole. Sen tietää milloin aika kävellä, sen kertoo jalat. Oma kroppa on semmonen jotenkin paras mittari näissä touhuissa. Sielumäki. Jo on tielle nimi lätkästy. Onko jotenkin sielukasta menoa? Joo, Sielumäki. Ota ainakin takin pois nyt. Paita pois, ei kun takki. Täällä tarkenee. Taitaa olla vuoden lämpimin päivä. Täällä päin tähän mennessä. Ei, mutta tekee miehestä lankavyyhdin. Karkkilassa kramppasi pahemman kerran. Ei mitään. Vähän tuosta urheilujuomia pulloon ja sitten lähdettiin vielä väärään suuntaan. Me seurattiin pyöräilijöitä, jotka oli varmaan menossa käymään kaupassa. Se olisikin pitänyt tähän suuntaan mennä. Ei se mitään. Se kuuluu meidän ravuuriin vähän eksyillä. Hieman raskalta tuntuu tällä kohti. Kai se on pääasia, että kevyellä vaihteella sutaten jonkunlaista vauhtia matka etenee. Se niihin mun oma toimi 200 verraten tämä reitti on siinä mielessä haastava, että kun on itse tottunut siihen, että mä piirrän aika tiuhaan noita kontrolleja. Tässä ensimmäinen miten se sanotaan nyt, pääkään leikkaa enää, mutta sitten on lähdön ja kontrollin väli on vissikin joku 90 kilsaa. Että jotenkin tuntuu, että tällä reitillä siinä on tekemistä. Onneksi ei ollut tuo Hero 5 sessioni tuolla rungossa kiinni. Se kuvakulma loppui nyt Karkkilan keskustaan viimeistään, kun siinä rupesi kramppaamaan ja hyppäsi satulasta pois. Potkasinpa siinä sitten koko GoPro-kamerakotelon kiinni kerikki. Kyllä nyt jos jotakin on, niin ainakin jaloissa voimaa. Vaan niin se sitkeästi polkemalla tämäkin mäki nousi. Nyt on semmonen vaihe tässä matkanteossa, että olen tyytyväinen siihen, että mulla on tommoset kombipolkimet. Mulla kramppeja helpottaa aina, no tietysti tauotus, syöminen, juominen, suolojen saanti. Mutta kans se, että välillä ihan vaan opettaa pyörittämisiä polkeen. Onneksi ei tulla ylös! Pyöräilyseuran retkijaosto on jalkautunut. Terve järki puhu. Tää on mikään järki. Niin.
Kyllä. Tekee tiukkaa kävellekin. Pyörä painaa ainakin 50 kiloa. 65 kilsaa on tullut. Siis edelliseltä isommalta pysäkiltä. Ei kokonaismatka 65 kilsaa. Ai 60, mä kuulin, että 25. Äkkiä ruokaa. Meinaatko päästä vielä ylös? Yritetään. Taas jälleen kerran tuntuu niinkö oikea jalka olisi möhkäle, joka roikkuu mukana. Vasemmassa on klossi kiinni. Mä sillä pyörittelen itteni eteenpäin ja tuo oikea jalka tuossa nyt pyörii mukana miten pyörii. Ja tässä tilanteessa vähän uhkaavalta kyllä näyttää aina jokainen nousu. Kyllä huomaa. Pitäisi saada jotakin raskaampaa evästä. Ennen kuin matka on takana melkein 80. Nyt on varmaan kuin 78 kilsaa. Eikö sitä enää mahdoton matkaa tonne ekalle kontrollille, mutta tiukkaa tekee. Ja se tietysti on se, että miten asennoituu. Määrättyyn pisteeseen asti omalla asenteella pystyy tekemään paljon. Ei nyt dramatisoida asioita liikaa, mutta minusta tuntuu, että olen päässyt elämäni seikkailuun. Pikkusen niinkö sattuu joka askeleella, kun mä kävelen. Ei tästä tule yhtään mitään. Ai! Ai! Nyt kannattaa ajatella, että todennäköisesti mun jalkani jaksavat tämän urakan. Mä oon semmonen 5 tuntia ja 5 minuuttia tätä taivaltamme tehneet. Kello on siis nyt 14.40. Matka on takana 83 kilsaa. Ei sopisi tästä paljon enää tämä matkavauhin tipahtaa, jos me mennään aikarajassa selvitään. Vähän semmonen oletta, kunhan nyt selvitään. Survival horroria. Tekee tiukkaa jo kävelläkin. Huhhuh, sanon minä. Ihtellä hyvä, että jaksaa lähinnä edes kävellä ylös. Asutaanko tuosta isän meidän tuosta semmoinen Pirkon tehnyt Niin. piruttaa tuohon mäheen. Minä uskon Jeesukseen ja minä olen kiitollinen kyllä jokaisesta reissusta, jolta ehjänä on palannut. Pääsinkö mä edes kävellen tätä ylös? Tämä ei voi olla totta.
Sitten minuutti tai 2 tässä seisahdetaan ja luulen olevani valmis jatkamaan. Mutta tiedätkö mitä? Mulla on semmonen olo, että nyt tähän oman henkilökohtaiseen pyöräilyhistoriaan ja suomalaiseen YouTube-pyöräilyhistoriaan piirtyy varsin merkittävä banaanihetki tai pannaanihetki justiin täällä tänään tässä ja nyt. Se on se hetki, kun Keppanakellarille on aivan liian pitkä matka. Joo. Niin kuin tuntuu, että ei se tuu ollenkaan. Joo. Aina kun katsoo karttaa, rupeaa vaan masentaa. Se on parempi kuin sitä karttaa liikaa kahtos. Mä tästä lähtien katsoa mitään muuta seuraavan karavasta kuin siinä. Sen verran katsotaan, ettei ohi ajeta. Ei sitä voi ajaa, siinä on aika isot kyllä. Onko? On. Hyvä. Mitä olisi minun? Tää onhan mä Järvenpään pohjoisväylääkin lähtenyt ihan väärään suuntaan. No ei. Niin. Mitäs kiva metsämökkis vielä. Kas metsämökin ikkuna. Sieltä joku ulos kurkistaa. Mä veikkaan vaan, että energiavarastot on niin totaalisen tyhjänä, että tavallaan ensiavun voimalla on menty jostakin Karkkilasta asti. Sitä elämäni ensimmäisestä brevetistä 400 joku multa kysyi, että miten sulla pylly kesti? Mä sitten vastasin, että no osa matkasta huonosti. Sama vähän pätee tähän reissuun jalkojen osalta. Miten jalat kestää, niin huonosti. Huonosti mun jalat jaksaa tällä hetkellä. Se on ihan niinkö kylmää faktaa. No niin, siinä on Koivulan tie ja tämä johtaa Keppanakellarille. Ihanaa. Tietää teheneensä jotakin. Terve. Syönyt vai onko morjesta? Tällä polvivammaselta tekee erittäin hyvä. Siinä kun tullaan Karkkilan keskustaan, mulla oli tässä se GoPro, se mikä mä en osaa puhua enää, mutta se kamerakotelo. Joo. Mulla rupesi kuule kramppaamaan hirviästi, niin mä rupesin puhumaan rumia. Mulla sattui jalka, potkasin rikki koko systeemi, se on vähän palasina täällä taskussa. Se oli saatu raivon. Joo, kyllä. Pää jaksaa paremmin kuin jalat. Se on tappelakita polvisarja, niin kauan kun jalat on fillarissa kiinni, niin ihan sama. Ota mukavaa matkan jatkoa kaikille. Ja nauttikaa eväistä samoin. Me nautitaan. Pannaani hyvänen aika. Meni vähän kyllä sinne päin, mutta siinä toseissa. Tähän vaan venytänyt tuossa pihalla, niin kun lähdetään Joo. Nam. Mä sanoin, että me syö sormin, me ei haluta aterimia. Olemme barbaareita. Tuntuu tästä pääleikkaa vähän paremmin ja juttu luistaa mukavammin. Ja kropassa on veresokeria ja on saatu syötyä ja tankattua ja leimattua. Leima meni kortissa vähän vinoon, se osoittaa vaan sen hetkistä mielentilaa ja motoriikkaa. Ja siis ranskikset teki tehtävänsä. En osaa oikein laskea montako tuntia tässä on enää jäljellä, että pitää maalissa olla, mutta jos tässä aikataulussa mennään, niin... Niin, ja ehjii jaloin, näennäisesti. Niin. Silloin on hyvin. Lähdetään matkaan, päästään joskus poiskin. Ekan kontrollin eli Keppanakellarin jälkeinen osuus on tämmöistä aika miellyttävää. No pikkusen mäkistä, mutta loivan mäkistä tietää. Nyt on semmoinen fiilis, että kunhan tässä ajellaan, nopeus pidetään maks 20 kilometriä tunnissa. Ei aleta yhtään urheilemaan sen lujemmin. Mitä nyt alamäissä tietysti. On jotenkin semmoinen olo, että kyllä tämä nyt on ihan aikalimitissä tehtävissä tämän päivän reissu. Oma pää ainakin uskoo niin, että pitää saada nuo jalat uskomaan samaa. On menty jo yli 100, olemme yli puoli matkassa.
Minun mittari näyttää vasta 100, mutta siitä nyt puuttuu jokunen pätkä. 16.19. Hyvä, niin onko meillä niin kauan mennyt? Ehkä parempi kuin ajatella koko asiaa, poletaan vaan. No niin, täällä jossakin Räyskälän lähellä tämmösen pienen tien varrella on tämmönen vielä pienempi tiehaara, mihin me vähän pysähdyttiin jalottelemaan ja venyttelemään. Mittari sanoo 114, mutta lisätään siihen se maaginen 1 kilometri, eli 115/200. Ajoaikane 19.89, tauot on ollut ihan siedettävän mittaisia. Kello on nyt 17.07. Ja mä laskeksin, että 23.01 pitää olla tuolla Bellinmäen Shellillä Espoossa leimaamassa tämän meidän aikataulun mukaan. Eli nyt on 17.07, semmonen hitusen vajaa 6 tuntia aikaa selvitä tuosta jäljellä olevasta 85. Kunhan sinä vaan selviät jalkojes kanssa. Koita pärjätä. Voimia. Joo. Siinä olisi leiman pitänyt osua tuohon. Ruuta meni tuonne. Ei mitään väliä. Tämä on taidetta. Henkilökohtaisesti pidän eniten tuosta kissasta. Joo. Siitä tulee oma kissa mieleen. Kyllähän te tiedätte. Aktiviteetti, joka ei paljon enää käsittelyä kaipaa. Mulla on ollut ihan ok tässä jalkojen kanssa, mitä nyt peitä pakollista kramppia tässä on tuntunut. Jarnolla taitaa olla vähän työläät kilometrit jalkojensa kanssa. Aletaan lähestyä Karkkilaa. Onko sinne joku 30 kilsaa vielä? Mutta maasta alkaa näyttää siltä, että lähestymme Karkkilaa. Jalat itellä voi ihan ok. Tuossa oli vaan sen verran terävä tämä Nousumäen huipulle, että vähän jalkoja säästelin. Perhana sitke. Mitä ennen tämmöistä. Ihan niinku tuntuu. Ouch. Se pitää vissiin kaikki pieni mäkkinyppylät, jos on vähänkin jyrkkyttä niin kuin tuossa äskeisessä, niin Joo, kaikki. kävellä. Joo, lähdetään vaan. Joo. Taival ja tunnelma on tällä hetkellä vähän tuskainen. Mennään tästä Karkkilaan ja katsotaan sitten mitä tehdään. Saavumme pikkuhiljaa Karkkilaan. Kontrolli lähestyy. Saapuessamme tänne kello tulee 19.19. Noniin, siinä on kortisaleimoja. Nyt on tehty semmonen ratkaisu, että Jarno hommaa tästä itsensä taksilla kotiin ja minä jatkan tästä sitten itsekseni tuonne Pempöylehen asti. Jos alkaa tuntua siltä, että homma ei jostakin syystä kulje, niin se ei kulje, ei voi mitään. Semmoista käy. Mutta siinä on kortisaleima. Lähöstä, Keppanakellarista ja Massuunista. Vielä tästä olisi semmonen 46 kilsan taival tuonne Pempöyleen. Uskon sen olevan ihan tehtävissä. Noniin, minä jatkan matkaa ihtekseni.
Jarnolle kiitos mukanaolosta ja tsemppiä. Ei siinäkö tie nousee pystyyn, niin sitten nousee tie pystyyn. Tänään näin. 19:48 on kello, kun on vähän matkaa tullut tuosta kontrollilta. Eli 3 tuntia ja 13 minuuttia. Mä en nyt laske, että mulla on aikaa kereitä vielä tuonne maaliin. Rauhallisia fiiliksin tässä poleen ja teen matkaani. Päivässä on ollut semmosia jänskäkertoimia ihan tarpeeksi tähän mennessä. Eeppinen päivä. Vähän selviytymistarinaa. Mutta tuossa nyt kun kaveri pääsi mukavasti matkaan, niin se on sitten kiva itsekin sitä lähteä rauhassa poleksimaan ja katsoa kelloa, että eihän tässä oikeastaan mitään kiirettä. Se, että päivän aikana sattuu ja tapahtuu, se on nyt elämää. Ja onpahan ollut hyvä ilma. Sekin on elämää. Klikkasinpas jouluvalotkin päälle. Näkyy paremmin perässä tuleville autoilijoille. Viimeisiä auringonsäteitä. Kohta pitää kaivaa hanskat, pipo ja etulamppu. Alkaa ilta hämärtyhy ja yö tuleehen. Vihdintietä pitkin mennään. Matka on takana suunnilleen 170. Kello nyt 20:39. Semmonen 11 tuntia ja risat olen taivaltani tehnyt. 30 tästä olisi vielä maaliin. Tämä on nyt ollut ihan mukava ajella tämä Vihdintie. Kivasti ilta-aurinko laskeutuu. Mukava tunnelma. Hämärä tulee pikkuhiljaa. Pyörä on kulkenut ihan ok. Tai no ei ihan ok, vaan oikeastaan mukavasti. Mä nollasin keskinopeuden tuossa, kun mä sitä Karkkilasta lähdin. Ja että voi vähän seurailla, minkälaista tämä lopputaipaleen keskinopeus on. Nyt se sanoo 21,78. Eli ihan hyvää haipakkaa olen sieltä painellut, jotta maaliin ehin ajoissa. Kyllä semmonen niin tyytyväisyys ja iloisuus tämmöisen päivän jälkeen kuitenkin syntyy siitä, että selviää tilanteesta, joka ei mene ihan putkeen. Oonhan mä ajanut semmoisenkin revettejä, että ei juuri kramppaile. Mutta niin kuin mä tuossa taisin tokaista aikaisemminkin, reittisuunnittelija varmasti on speksannut niin, että tuossa Vihti-Karkkila maastoissa on mäkiä ja siellä pääsee todella itseään haastamaan monet kuskit, itseni mukaan lukien. Olen päässyt monta kertaa jalakautumaan ihan omienkin jalakojeni takia voimia säästääkseni ja yksinkertaisesti edetäkseni. Sitten näyttää siltä, että tästä kävelystä huolimatta nyt on kello 20:56. 35 minuutin päästä tulee 12 tuntia lähöstä. Tämä saattaa mennä johonkin sinne 12,5 tunnin 13 tunnin huitteille, että mä saan tämän kortin täältä karttaplotterikotelosta leimattua tuolla shellillä ja siihen ajan otettua. Ja niin sanotusti saa tämä homma pakettiin tältä päivältä. Mä nyt nautiskelen vielä nämä lopputaipaleet. Reittisuunnittelija varmasti on ottanut huomioon senkin, että on mukava ajella tämmöistä yksinkertaista helposti seurattavaa reittiä tämmöisten haastavampien taipaleiden päälle. Päivää urheilujuomatta on tämmöistä do it yourself -tyyppiä. Mansikka tai appelsiinimehua, jota on jatkettu suolalla ja glukoositableteilla. Ah nami, jos kuulostaa herkulliselta. Oli vähän kieltämättä erikoisen makuusta, mutta sanotaan, että kemiassa ja muissa luonnontieteissä minä en ole niin hakaa, mutta sokerista saa energiaa. Sen verran mä teen kemiasta ja terveystiedosta. Espoo.
hienoa saapua tänne. Karttakuvaa tutkailen. On noin 14 kilometriä matkaa maaliin. Kello nyt 21.32. Eli 12 tuntia ja 1 minuutti on kulunut aikaa. Pitkä päivä. Nyt on 1,5 tuntia aikaa hommata itseensä maaliin. Joku 14 kilometrin matka. Mulla on itselläni semmonen fiilis, että mä voisin tuossa hyvinkin vielä 200 sen perään jatkaa ajamaan vaikka 300 sen asti, mutta mä en tee sitä tänään. Se on pääasia, että pääsee ajahan revettejä ja pääasia, että pääsee ajahan pyörällä. Koko viikko on ollut semmonen, että oikeastaan on ottanut aika lailla lepoa pyöräilystä, mitä nyt töihin ja töistä kotiin polkenut. Ja kaupassa käynyt sen verran. Sen verran pyöräilyä harrastanut, muuten ottanut aika lepoa varsinkin tämän rallikin ääreltä. Ja pikkuhiljaa vähän illassa ja viikossa paljon pakkailut kaiken mahdollisen ja mahdottoman reppun ja pyörän laukkuihin. Oli vähän epävarmuustekijöitä, pääsinkö ajamaan. Ei niistä sen enempää, mutta siis semmosia oli. Vähän sai jännittää. Mä ajattelin, että no päivä kerrallaan täytyy ottaa ja katsoa sitten, mikä on tässä viikonlopun korvilla tilanne. Ja nyt asiat meni sillä, että mä pääsin ajamaan. Kiitos Jarnon mukanaolosta. Kiitos kaikki videon katsojat ja kaikki muukin, jotka olette tuossa käynyt tervehtämässä matkan varrella. Teidän kanssa on aina kiva tulla jutustelemaan ja täälläkö sitä törmäillään tapahtumissa ja tien päällä ja ties missä. Tulkahan vastakin jutustelee. Mutta siis hieno fiilis siitä, että on kerrankin päässyt osallistumaan järjestettyyn brevettitapahtumaan. Tämä jäi sairastelun takia viime vuonna ajamatta. Tänä vuonna viimeinkin mä pääsin Espoo 200-selle. Osaa olla kyllä hieno fiilis. Hieno fiilis, kun pääsee pyöräilemään. Jaha, täällä on kans vielä meitä. Joukki on viimeisiä. Tässä on vielä muutama tämmönen terävämpi nyppylä, joka tuossa suunnitteli, että taittuu jalakaste. Se on mukavinta ja turvallisinta tässä vaiheessa päivää. Oikeastaan haastavinta on, jos on 14% nousu. Ei pysty polkeistäkö jalakoihin sattuu ja niitä kramppaa. Ei mennä pysty kävelemäänkään. Syystä, jonka jo äsken mainitsin. Niistä vaan jotenkin kammetti itsensä ylös. Oli siinä tekemistä. Toisaalta kun on nähty Vihtiä, on nähty tänään myös Karkkila. Niin missäs pamahti pyssyn laukaus hyvänä aikaa? Jännittävää. No kuitenkin kun on nähty niiden seutujen mäkiä, niin tämä Velskolan tie nousuinen ja laskuinen, tämä on aika kesy. Muutama kilometri tässä olisi, olisikohan 6 vielä. Sammakko hyvänä aika loikkii tiellä. Olipa hyvä, että ei jäänyt päälle. Kuule semmonen jännä rapina. Vielä 3 kilsaa ehkä jäljellä. Onneksi on kävelyreserviä. Tiedättekö te se fiiliksen, katupötkäse lukee Bemböle. Kello tulee 22.24 nyt. Ehkä hieman alle 13 tuntiin tai miten nyt onkaan. Aikalimiitin sisällä kuitenkin. No niin. Moi moi.
Ja puhelimet soi. Sen näköinen kortti tänään. Nyt vaan täältä tähän leima ja sitten hankkiudun tästä eroon ja hommaa itteni kotiin. No niin, 12 tuntia 59 minuuttia. Siinähän jää kokonaista 31 minuuttia kävely ja renkaan paikkaus ynnä muuta varaa. Onneksi sitä aikaa tarvitsee käyttää lähinnä vain kävelyyn. Haastava reitti. Tässä kohtaa iso kiitos reittimestari, järjestäjä Mikko. Mulla oli kivaa. Nyt mulla on tuossa Google Mapsin laulamassa, että mä osaan tätä Hämärässä tonne Kauniaisten asemalle. Loiva oikea. No niin, saavuin Kauniaisten asemalle. Hyvä tuuri. Juna Helsinkiin lähtee 5 minuutin päästä. No niin, junia apuna käyttäen olen siirtynyt turvallisesti tänne kotikonnuille. Täältähän se alkoi tämä brevettipäivä siirtymällä pelipaikalle ja ajamalla brevettiä siirtymällä pelipaikalta tänne kotinurkille takaisin. Ja tässä vaiheessa kiitän sinua siitä, että sinä olit katsonut tämän videon. Toivotan iloa ja rauhaa sun päivääsi ja takku varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Ei muuta kuin heippa!